Se on alkanut biisinä masennuksesta ja yksinäisyydestä. Summer songs can't be written in the winter. Mä ihmettelin sitä, että minkä takia mä en ikinä pysty kirjoittamaan iloisia biisejä. Ja mä oon emo. Mä olin tosi pitkään emo. Ja musta elää vieläkin emo. Mutta mä oon kokeillut tosi paljon yksinäisyyttä mun elämän aikana. Ja on ollut vaikea jotenkin myös niin kuin itse olla osallinen yhteisöissä, tietää miten olla osallinen yhteisöissä. Ja jotenkin musta tuntuu aina, että mä oon niin kuin jotenkin liikaa. Tai sit mä katoan enkä ollenkaan. Sitten mun biisitkin on käsitellyt sitä samaa yksinäisyyttä. Ihan niistä mun ihan ekoista biiseistä asti. Mä muistan, että mä oon kirjoittanut sellaisesta satuttavasta yksinäisyydestä ja siitä jatkuvasta toivosta siitä, että löytäisi edes sen yhden ystävän, saatikka sit sen yhteisön. Ja siis lapsena niin mun yhteisöt liittyi musiikkiin, mä laulan kuoroissa, mutta se ei ollut siistiä. Mä olisin halunnut mennä kotibileisiin ja jäädä stadiin, kun oli koulun päättärit. Mutta mun vanhemmat suojelu mua, me mentiin aina mökille. Ja mä olin sit mökillä ja kirjoittelin biisejä ja kuuntelin radioa. Menneitä ei tietenkään kannata jossitella. Mut mä en saanut sellaista harjoitusta sosiaalisissa suhteissa silloin aikaisin. Oikeastaan muualta kuin sit just tällaisesta kuin musayhteisöistä. Mutta en mä tiedä, kertokaa mulle, onko mä jäänyt paljon sitä paitsi. Mä oon ollut siellä kotibileissä. Eli tuo kappale kertoo kuolemasta. Joo, mä oon niin iloinen, että saa antaa omasta ilosta siihen.